Hei! Tällä videolla käymme läpi Titan MG40T pylväsporakoneen turvallista käyttöä. Ensin puemme tarvittavat suojavälineet, joita ovat suojalasit, kuulosuojaimet sekä työhansikkaat. Suojalasit ja kuulosuojaimet löytyvät tarvikelaatikon kyljestä olevasta piikistä. Työhansikkaita voit pyytää lisää ohjaavalta opettajaltasi. Päävirtakytkin sijaitsee koneen takareunassa vasemmalla puolella. Hätäseiskatkaisin puolestaan koneen ohjauspaneelissa. Hätäseiskatkaisijat palautetaan painamisen jälkeen pyöräyttämällä katkaisijaa myötäpäivään. Tarvikevaunussa on poraamiseen tarvittavia välineitä, kuten poria, niiden sovitteita, työntömitta ja muita tällä pisteellä tarvittavia työkaluja. Ylimmästä laatikosta löydät porat lajiteltuna koon mukaan alle 7 milliset, 7-9,5 milliset ja 10-13 milliset. Tässä työssä käytämme malliesimerkkinä 8 mm poraa. Poraa kiinnitetään istukkaan kiertämällä istukkaa myötäpäivään ja pitämällä samalla toisella kädellä kiinni istukan ylemmästä osasta. Irrottaessa istukkaa pyöritetään vastapäivään. Istukan saat irrotettua kääntämällä syöttökahvaa hieman alaspäin, jonka jälkeen painetaan painike koneen vasemmalla puolella pohjaan asti. Sitten otetaan istukasta kiinni ja nostetaan syöttökahvasta. Tässä kohtaa kannattaa välttää kohtuutonta voimankäyttöä. Muista lopuksi nostaa alas painettu painike yläasentoon. Istukan asennuksessa on huomioitava lohenpyrstö istukan perässä, joka täytyy osua vastaavaan loveenporakoneen istukkaputkessa. Kun istukka on linjassaan, se yksinkertaisesti nostetaan paikalleen niin, että kartio lukitsee sen paikalleen. Isompien porakokojen kanssa voi joutua käyttämään kartiosovitteita. Sovitteiden kiinnitys poraan tapahtuu samalla lailla kuin istukan kiinnitys porakoneeseen. Lohenpyrstöt asetetaan kohdakkain ja sen jälkeen pora nostetaan kartioineen kiinni porakoneeseen. Isompien porien irroitus tapahtuu samalla lailla kuin istukan irroitus. Poran irroittamiseen sovitekartiosta tarvitset irrotuskiilaa ja vasaraa. Irrotuskiila asennetaan sovitekartion loveen, jonka jälkeen pieni napsautus vasaralla irrottaa poran sovitteesta. Pyörintänopeus pikateräsporille ja tavalliselle raudalle lasketaan kaavalla 6000 jaettuna poran halkaisijalla. Taulukosta valitaan tulosta lähempänä oleva luku alaspäin. Esimerkiksi kaavalla laskettu tulos 8 mm poralle on 750 kierrosta minuutissa, joten valitaan poran pyörintänopeudeksi taulukosta 725 kierrosta minuutissa. Kovemmilla teräksillä käytetään pienempiä pyörimisnopeuksia. Lukema 725 löytyy taulukon C1-sarakkeelta, joten oikea kahva säädetään kohtaan C. 725 löytyy taulukon F-riviltä, joka valitaan vasemmalla kahvalla. Lisäksi valitaan pyörintäsuunnan valitsemasta R1, joka tarkoittaa right nopeussarake 1. Pyörintäsuunta valitaan kytkimestä L eli left ja R eli right, joka on poraamisessa käytetty suunta. Porattavan kappaleen kiinnitys tulee tehdä huolellisesti. Kappaletta ei tule kiinnittää suoraan puristimen johteita vasten, jotta ei vahingossa poraa puristimeen.
Välissä voi apuna käyttää esimerkiksi pientä puunpalaa. Ristisyöttöpöydällä voit helposti liikuttaa kappaletta haluamasi suuntaan pitkittäis- ja sivusuunnassa. Ristisyöttöpöydästä löytyy myös mittaasteikko, jonka avulla voi mitoittaa useampia porattavia reikiä, kunhan kappaletta ei tarvitse irrottaa välissä. Pöydän korkeutta säädetään koneen takaa avaamalla varmistusruuvit, jonka jälkeen kammesta voi säätää pöydän haluttuun korkeuteen. Muista kiristää varmisteruuvit ennen poraamisen aloittamista. Hyvä korkeus pöydälle on sellainen, ettei syöttövipua ole hankalaa käyttää. Varsinkin paksumpia tai kovempia teräksiä porattaessa kannattaa käyttää tarvikevaunusta löytyvää leikkuutahnaa, joka parantaa porien kestävyyttä. Sulje teräsuojus ja voit käynnistää porakoneen ohjauspaneelin vihreästä painikkeesta. Syöttövivulla säädät käsin syöttönopeuden, joka pitää olla sellainen, että porattaessa saadaan aikaiseksi yhtenäistä lastua. Jos syöttönopeus on liian pieni, se aiheuttaa lämpöä, joka voi johtaa porattavan kappaleen karkaistumiseen. Sammuta porakone punaisella painikkeella. Palauta lopuksi käyttämäsi poratyökaluvaunun oikeaan lokeroon. Tämä helpottaa järjestyksen ylläpitämistä. Siivoa työstöjätteet tarvikevaunusta löytyvillä välineillä. Hanskojen käyttö siivotessa on suotavaa, sillä kastut ovat todella teräviä. Palauta kuulo- ja silmäsuojaimet paikalleen vasta siivoamisen jälkeen, koska siivotessakin voi metallilastu joutua silmään. Kiitos katsomisesta ja poraillaan!